Pariisin ilmastokokouksessa ovat pöydällä isot asiat, ei sen vähempää kuin kotiplaneettamme tulevaisuus. Se, mitä tapahtuu, tiedetään aika hyvin, kuin myös se, mitä pitäisi tehdä. Vähemmän fossiilisia polttoaineita, tuulivoimaa, aurinkopaneeleita, maalämpöä, uusiutuvia sähköntuotantomuotoja ja vaikkapa ydinvoimaa kivihiilen sijaan. Se, mikä kuitenkin tökkii, on päätöksenteko. Asian poliittista puolta on käsitelty vuodesta 1972 alkaen, jolloin Tukholmassa oli kestävää kehitystä käsittelevä kokous, jossa pöydällä olivat myös ilmastoasiat. Vuonna 1992 pidetyssä Rion ympäristökokouksessa asetettiin suuntaviivat nykyisille COP-kokouksille, YK-alaisille ilmastokokouksille, joita on pidetty vuodesta 1995 alkaen joka toinen vuosi. Kiotossa vuonna 1997 sovittiin 5,2% päästörajoituksista, mutta muutoin tulokset ovat olleet hyvin laihoja. Kaksi edellistä COP-kokousta vuosina 2009 ja 2011 päättyivät ilman sopimuksia suoranaiseen fiaskoon ja nyt Pariisissakin ollaan jo yliajalla. Paineet sen sijaan edes laihan sopimuksen syntymiseen ovat tällä kerralla hyvin suuret. Koska COP on YK:n alaisuudessa järjestettävä ilmastokokous, on kommenttia sen merkityksestä sopivaa kysyä esimerkiksi Unescon pääjohtajalta. Marraskuun puolivälissä hän totesi näin mahdollisuuksista saada Pariisi kunnialla loppuun, ja sanat sopivat yhä edelleen tähän perjantai-päiväänkin. Let me say that the French government, President François Hollande, Foreign Minister Fabius, who will be presiding this conference, have invested an enormous effort in mobilizing the global community. I would say from the point of view of the United Nations, UNESCO, and as long as UNESCO is part of the UN family, I know that also the Secretary General has put all his, authority behind it. Last year he convened a summit on climate change in order to mobilize leaders so that there won't be any excuses for a failure for such a conference. I think there is an overall feeling that, as I said, it will end with a success. Maybe there are higher ambitions. The important thing is, first, I think are twofold. Not to stop there, to say that Paris is really an important threshold, important decisions. But these decisions have to be implemented further on and have to be, measured and moving forward. And then already there is the next COP22 in Morocco. I know that, and we start from UNESCO's point of view to work also with Morocco for the follow-up of the Paris COP21 conference. So I'm rather optimistic on its success, but as I said, we should not stop there. We have to start thinking about how to implement, how to change mindsets, how to mobilize private sector, how to innovate. We at UNESCO had a big meeting on private sector and climate in May, organized jointly with the Global Compact from New York and the French government. We had a major conference in July at UNESCO, also the biggest maybe scientific conference around the climate. So I think there is a momentum being built, but we have also to think about the next steps.